krapula ja virtuaalilasit, ei jumalauta. Vittu. Tuntuu, että vannekiristää päätä sit niinku aivan saatanasta. No eikö se ihan normaali olo, sulla pitäis olla? Mut ei se näin paljon. No vittu, sit ne tippuu saat. Jaha, lähetään sitten. Tsemppiä! Tsemppiä. Varsinkin Opelin sinne kotikatsomaan. Joo, kyllä sitä tarvitsee. Kotikatso. Vittu.
Aivan piskaa. Kyllä. Jep. Ei osu, niin ei osu. Viimeisellä olin parantamassa. Ei viimeisellä kuin toiseksi viimeisellä, mutta sit piti vähän sladitella. Pidetäänkö pieni tauko? Kyllä. 3 minuuttia. 2 riittää. No pistää 20 alkaa, niin se on 20. Mä pistän 3 minuuttia, niin se riittää. No se haukku 2 minuuttia väärin. No vittu, ihan sitä mä oon tullut niinkin. Mut tuli sieltä nyt toi 3-1-3 sieltä, tai nelonen se nyt on, kun jos tosta... OPT on itsellä 30. Toi... Korkia. Toiseksi viimeisellä kierroksella osui ykkössektorikin silleen, että sai ihan hyvän vauhin siihen, mutta sit pikku lipsu kakkosella. Niin, siinä alamäki osuudella. Ei, kun sillä syherrössä. Jaa, kun sä vedit siinä ennen viimeistä mutkaa, niin siihen alamäkeen niin vähän... Niin, pingasi. Se oli viimeisen kierroksella. Niin, mutta toiseksi viimeinen. Silloin mulla oli pelkästään ykkössektori paranemassa vajaa 20. Olisin kiilannut vielä teoka eelle, jos se olisi onnistunut. Piti sitten vähän hätikö ja tein sukkasyyläriin. Teoka kesä jätään vielä hyvää kisaa. Mä ajan tossa kaikki noin suomalaiset paskat toi kauan kurvilla. Piirua kainanna periksi, voin kertoa. Mä säästän bensaa niin paljon. Mä menee sit varikolt karkuun. Katsotaan sitten taas viimeinen kierros, niin teukka tuli ohi. On kyllä niin surkeasti tullut reenattu. Että... Tää huudellaan jo, että have a good race. Good luck. Siltä se vaikuttaa jo. Joo, mutta eikö se nyt sitten ei noista oppeli ole kumpikaan noista dekistä toninkista meidän edellä? En mä oikein tiedä. Eikö se niin ollut? Ei muistaakseni. Eihän ne ole ajanut kaikkia kisojakaan edes. Ei, mekään ollaan ajettu. Niin, tai siis sä et oo, ja saat vaan pisteen mua eille. Ja Opeli kuusperäis. Mut 6 kisaa muutenkin vaan lasketaan. Niin jo. Niin. Para, niin, siis para, eikö se ollu? Niin jo, para asia, huonoin kisa jää pois. 10 kaikista ja... 7 kisasta 5. Niin ja paras ja huonoin jää pois. Eikö se niin ollut säännöissä? Mun mielestä joo, eikö muuten nyt kun sanoisit, ainakin ennenkin ollut, juu. Vai oliko siellä vaan, että ei kannata voittaa, kun kannattaa ajaa pelkkiin kakkosin vaan koko ajan. Jaha. Vaikka Montsas sitä yritin pestata sun, mutta ei kelvannut. Ei kelvannut. Ränkil meni luukurkkuun. Ei mitään, onko valmista? On. Ei kun ei oo. Minuutin myöhässäkin ollaan jo. Lä, väärät renkaat. Nyt saat laittaa. Mä lähden softia, katsotaan mihin sinä pääset enää. Koitin katsoa säännöistä, että miten se oli, että oliko se paras ja huonoin pois. 26 kierrosta. Käy huonosti softien kanssa, kun lähtee nelosuudesta. Ei välttämättä. Niin kuin haaskuuren katsotaan. No ei. Niin kuin ei tiedä yhtään, millä noin lähtee. Niin. Ei mitään, tsemppiä. Tsemppiä, mikrofoni. Tsemiä.
Sorry, Frank. Dekki lähti. Ei lähtenytkään. Mitä tapahtuu? Dekki koitti ulkokurvista ohi ykkösmutka ja spinnas. Oho.
Vittu, ei toi tonnikki tipu millään, saatana. Silläkin varmaan medikattua. Kyllä tää meni vituiksi. Jaha, sit pyörähti.
vittu kun ajaa softeille medikkavauhti.
ykkösiä kakkosena ajaa. No voi vittu. Tulee niin saatanasti. Sillä on softi. Joo, saan mattaa sekunnin, reilu sekunninkin kierroksessa.
Yes. Oho, vittu mä. Joo, mä oon hiljaa. Perkele! Saatanaan kyrpää, mutta onneksi toi dekki jäi tonne vittu. Kyllä. Kato alle kympi, saatana. Mitä sille tapahtuu? Se ajo pihalla. Se pyörähti ja sit mä päästin sit ohi. Sit oli 3 sekuntia, 3 viimeisen kierroksen. Mä juhalmat. Avaat mä linjan vasta vitun läski ja kovempi saatana siinä edes vittu. Että... Vittu, kun otin loppukiri kierrosta aikaisemmin tarvinnut, kun mä katsoin, että riittääkö bensa vai ekseriitä, riittääkö vai ekseriitä. Mä nyt vittu täysin. mä tein ihan sama. Mulla oli melko sama kans. Joo. No mulla oli se 3 viimeistä kierrosta. Mä tein, vittu, mulla on yli 3 kierrosta. Vittu reilusti vielä, että aina sitä kaasua, satana. Vittu, mulla valuu hiki, jumalauta. Onnittelut, Oppeli. Kato, mulla on taas, on just kiristi. No, kiitos. Kyllä sun kannattaa useamminkin rapulla sajella. Ei kannata, nyt mä oon lautaa. Mulla valutaan asiallisesti ihan vittuun, niinku orakse hanat hiki, saatana. Mä pyykkisin hikiä tosa vittuun. Ja... Ei. Ai niin joo, se oli lähetyspäälviltä. No, mennään. Oli just sen takia. Ei, kun mulla on vieläkin, mä tulin ulos. Jaa, niin. Huh. Saipahan ainakin vääntää tosiaan lopussa. Oppeli 1, Franki 3, JP 4, minä 5, Dekki 6, Huskonen 7. Heilutteli häntä. Hei, ketä on jo fastest läpi muuten? Dekki. No 1.30 jotakin tasaa se oli melkein. Kun mä en saanut ajettu softeilla ollenkaan semmoista ohti kuin pitäis. Mä sain tuossa lopussa sit vasta sen. Piti taas ajatuksen karkailla tuossa jossain kohtaa. Ihan hyvä tatsi oli silloin, kun Teukka kanssa ajettiin sinne suht lähekkäin. Joo, äijä oli hyvin siinä. Niin yksi pieni ajatus katkos ja oho. Niin se oli toi viimeinen kurvi. Mm. Mä katsoisin veidistä, että elää, kun se vekkikin on siellä vielä. Se lähti sitä kantista. Oliko se nyt seuraava vai sitä seuraavaa kierroksia? Mä tulin samalla tavalla, mutta mä en ajanut sinne nurmikon saakka. Että mä sain sen just silleen, että kuskin renkaat meni nurmikkoon pitkin. Joo, ei siinä vaiheessa kun se lähti, niin ootin vaan, että kohta se heittää radalle takaisin. Perkelee, kyllä tosta Juhasta olisi nyt ohi tarvinnut päästä. Tai pääsinkin, 2 kertaakin. Kun sit se dekki tuli siihen, niin sit näettiin 3 rinnakkain tuossa yhden saatana. Sitä mä katsoin yhdessä kohtaa, että mitä vittua, että Juha ja Teukka ajaa peräkkäin ja yhtäkkiä dekki oli siellä niin kuin teidän takana, että mitä? Joo. No ja sit se tuli siihen kasaan, kun mä yritin Juhasta ohi ja sitä pääsikin ohi ja sit Juha kuittaa. Vittu, että oli muuten kaunis ohitus tosta Juhasta se tuossa... Siihen ylämäki niin, oikein se. Niin. Ja sisältä saatana, kai ja jätti jarru koko ajan vähän niin kuin myöhäiseksi. Mä olin nyt aikaiselle, saatana, mulla on softit, vaikka ei se ollut vittu, kun melkein punaista enää koko vittu. Kun itsellä kävi saatana, niin sen metukas kuotin alle, niin saatana, en mä ottanut kaasun kanssa, niin pyörisin. Joo. Niin mä katsoisin vaan sitten, että nyt saavutetaan. Mä olin se on saatava, niin kuin Huskosen päänahka silloin. Mä vähän ootin, että olisi saanut samanlainen. Franki 2.
JP4, minä viides ja Uskonen 7. Tonikki 2. Oliks, eikö niin? Joo, ja Brändi 3. Joo. Joo. No ihme kyllä. Oppeli, Tonikki, Franki, minä, Teukka, Dekki. No mulla on reidet ja maha niinku, ne on kuumemmat kuin ruotsalaisen saunan kiuas vittu, ja pää valuu ihan määrin. Se ei paljon vaadi. Kyllä tuli hiki, se saatana. Ja mulla niin, on toi puhallinen kiuas, ruotsalaisen saunan kiuas. Niin, just sitä meni. Mut se et tainnut tehdä virheet, Oppeli, ollenkaan vai? Tein, kyllä meinas pyörähtää, mä vedisin yhden kurvin kauhias kylkimyrsy, mä lauta oli käsin. Niin, mutta eikö te niinku pyörähtänyt, eikä sillä tavalla. Kaikki se muuthan, oli ihan hilku. Kaikki muuthan teki kato virheen, niin siis se sit olikin. Ai vittu. Paitsi Ränki vissi vai? Yksikin mut kierros vielä, niin Pekki olisi mennyt ohi isältä. Mitäs Niila? No niin. Hyvä. Ei. Ainakaan näkynyt eikä kuulunut. Miten helvetissä se sit onnistui? Muumi voitti vai? Ai vittu. Ei mitään hässäkkää tällä kertaa. Ei Simpsi ollut hääräämässä. Ai voi. Dekki veti heti alussa saakka jo romuralliksi tänne. Tai itse asiassa Fränkki ajoi sitä vissiin perseeseen, Juha jo Fränkin perseeseen, mä ajoin Juha perseeseen. Ja Huskonen lykkäs mulle vielä vauhtia, että se lykkäs sen Dekin vittu niin syvään sinne saatana. Sual vittu. Joo, niin mä katsoin, kun se jono. Mäkin jarrutin oikein ajoissa saatana. Joo, ja mä katsoin, että saatana jarru. Sitten sille, ei ota Juha auto kiinni. Huskonen vittu porsas sieltä saatana perseeseen vittu. Ja vittu mä katsoin. Domino alkoi, ding, ja dekki lähti. Mä katsoin kanssa, että ei vittu, seinä tulee vastaan, ai saatana, ai vittu. Ja sit ei hajonnut auto, hyvä. Joo, mä ajoin ihan tarkoituksella ajoissa, saatana, kun huomasin, että Frankin jarruttaa ajoja. Jos siinä niin, ja sit oli se neljä auto kuminauha sinne, ja doi. Vittu, se on varmaan, kumpa se mahtaa kertoa sitä vittu teille, kun sä ajat pikkasen perseeseen. Seuraava menee hiukan kovemmista seuraavaan perseeseen. Seuraava menee siis hiukan kovemmista. Joo, se lähtee kun tykisuusta, eikä tää on nyt sit siellä ensimmäisenä. Mä katsoisin sen dekki sit sinne. No eikö se dekki lähtenyt ihan komeesti? Mä just lataan tuossa. Tai itseasiassa jaan. Mä jaoin ainakin sen itsestä replay jo. Mäkin jaoin just. Ei meillä tainnut olla kuin tuo 4.6 maksimissa. Pahimmillaan, niin. Perkele, Juha, vittu. Miten? No. Miten sulla meni muuten se aika jo? Sellaista tätä hiukan
Joo, mäkin just ajattelin, että mä laitan... Täällä on jälkipelit on käynyt. Mä laitan lähetyksen pois päältä nyt, kun tässä on hyvät jälkihöyryt saatu tänne lähetykseen. Oi, oi. Tässä oli heti jo jumalauta, vaan Serkele Heikkilä painuu vittuun sen paskakraksi.